Moni on kysynyt Kuntaliitosta ja minultakin, että mihin niitä kuntia sen tulevaisuudessa tarvitaan. No, kunta on edelleen tärkeä perusyksikkö. Kunnat tuottavat niille kuntalaisille, niille ihmisille tärkeitä palveluita monella tavalla ja niitä tarvitaan tulevaisuudessakin. Mutta kunnat voi tulevaisuudessa olla myös jotakin muuta kuin pelkästään nykyiset kunnat vähennettynä sote-asioilla. Jokainen kunta voi miettiä yhdessä ihmisten ja kuntalaistensa kanssa sitä, että mitäköhän muuta me haluttaisiin tässä omassa kunnassamme tehdä, mihin me haluamme tätä omaa kuntaamme tulevaisuudessa viedä. Kyllä tulevaisuuden kunta on se paikka, missä paikallisesti edistetään hyvinvointia ja terveyttä ja luodaan elinvoimaa alueelle. Miten se tehdään? Tarvitaan kunnossa oleva kivijalka, peruspalvelujen peruspalvelut. Kunta huolehtii puhtaasta ympäristöstä, juomavedestä, ilmanlaadusta ja maaperästä. Siihen päälle rakennetaan toimiva infra. Tulevaisuuden kunta on sivistyskunta. Kunta vastaa tulevaisuudessakin varhaiskasvatuksesta, perusopetuksesta, toisen asteen koulutuksesta, vapaa-ajasta, kulttuurista, liikunnasta. Meidän on huolehdittava siitä, että tulevaisuudessakin kunnalla on riittävät resurssit näiden tärkeiden sivistyspalveluiden hoitamiseen. Kaikkien näiden tärkeiden kunnille jäävien palveluiden lisäksi tietysti pitää muistaa se, että kunta on osa lähidemokratiaa. Siinä jokainen ihminen pystyy vaikuttamaan omiin lähiympäristöönsä ja lähiympäristössä tapahtuviin asioihin. Lähidemokratia on erittäin tärkeä asia, koska demokratia on yksi suomalaisuuden kivijalka. Nyt minun mielestä on tärkeää, että kaikki niin kunnissa kuin myös kunnissa toimivat erilaiset järjestöt ja yhdistykset lähtevät yhdessä rakentamaan sitä tulevaisuuden kuntaa. Tehdään se yhdessä, nyt ei ole syytä enää miettiä, yhdessä vahvasti eteenpäin kohti tulevaisuutta.